Alright, dudes and dudettes. Tervetuloa taas luonnon helmaan. Täällä me oltiin viime vuonna. Tämä samainen rakennus palveli meitä, kun me oltiin täällä isolla porukalla viettämässä vajaata tusinaa. Ja mulla on täällä taas. Eli terveisiä Sotkamon sykkeestä. Arvokaa mitä äsken kävi. Mä saan mun elämäni ensimmäiset parkkisakot, vaan sakot. Siis ensimmäiset sakot ikinä. Me oltiin Sotkamossa keskustassa. Kello on nyt siis vajaa 11 aamupäivällä. Me lähdettiin viime yönä. Mika haki mut, eli armoa isi Mika haki mut yöllä 2-3 aikaan Varkaudesta. Sitten me ajeltiin koko yö tänne Sotkamoon. Me tultiin tänne aamusta 7 aikaan. Ja sitten me odoteltiin, että kaupat aukeaa. Sitten me päästiin käymään kaupassa. Tehtiin kunnon shoppailut kaupassa. Ja meikäläinen oli kuskina, koska Mika oli juonut yhden oluen. Ja sitten minä ja Dometsi ajeli tossa samalla. Me ajeltiin ihan tajuamatta mistään mitään. Niin, että oli tie, jossa oli kaksi kaistaa, tai sille, että se haarautui, että oli niin kuin, pystyi ryhmittymään, että menee niin kuin vasemmalle puolelle. Niin siinä oli autoja hirveä rivi, ja sitten me mentiin sitä oikeaa reunaa, joka niin kuin jatkui suoraan eteenpäin. Ja sitten siinä oli suojatie, ja koska siinä vasemmalla oli ryhmittyneenä auto, jotka kääntyi vasemmalle, niin oli totta kai pysähtyneenä siinä, tai silleen pysähtyneenä, vaikka ei siinä ketään ollut ylittämässä tietä, niin koska ne oli kääntymässä vasemmalle. Niin, ja siinä oli suojatie, ja ne oli pysähtyneenä, ja me vaan jatkettiin suoraan, eikä pysähdytty siihen tarkistamaan, että jos sieltä tulee jotain jalankulkijoita, niin me saatiin siitä sakot. Ja mä myönnän suoraan, en olisi kyllä tajunnut pysähtyä siinä ollenkaan, koska en kiinnittänyt huomiota. Mun edessä ajo Tomi, eli Dometsi, se vaan ajoi ja paino, senkin edessä ajoi yksi auto. Ja siinä oli tietysti poliisit siinä risteyksen toisella puolella, ja ne näki sen, ja ne pisti vilkut päälle, vähän jännitti, että okei, pysäyttääkö ne, mutta ei tullut punaista valoa, ne ajoi meidän eteen. Bussipysäkille pysähtyi sinne ja ohjasi meidät sinne. Ja sitten tuli sit ihan kivat sakot, 176 euroa viime vuoden ansioista. Nice! 8 päiväsakkoa. Ei kai siinä, tämä alkoi tosi hyvin. mutta se oli ensimmäinen kerta ja toivottavasti viimeinen. Terveisiä vaan poliisisedille. Yksi niistä tunnisti Mikan, joka oli tosi kiusallista, kun se ikkuna aukesi ja se katsoi sisään. Saat se YouTube-tyyppi. Tunnisti Mikan, mutta ei tiedä mua. Mut joo, ne vitsaili, tai te kun katsotte tätä videota kuitenkin, niin vitsailitte YouTube-tuloista, että niillä maksetaan sitten nämä sakot, mutta joo, näitä sattuu, ei voi mitään. Mut me ollaan nyt aloitettu meidän pitkä viikonloppumme täällä. Tänne on tulossa vielä Jouko, Tiny Fantasmaa, Loguekit, GTX Jokke ja ehkä vielä Rise 2 Vlog. Ja tuolla se Markerville katselee ja vakoilee ja katselee, miltä tää näyttää, kun toinen tekee videota. Niin, no, sulle ei näyttänyt oudolta tää. Monille tää näyttää oudolta. Mut joo, niitä odotellessa tyypit kokkas Haaparantaan. Ja ne tulee vähän myöhemmin. Me tultiin jo aikaisin aamulla. Nyt on pakko mennä nukkumaan. Toistaiseksi mennään samoille silmillä. Ja sakon suuruus mahtaa vituttaa sitten huomenissa tai jossain vaiheessa, kun sen tajuaa. Nyt se vaan vähän lähinnä nauratti, koska se oli mun ensimmäinen kerta, kun... Mä otin semmoinen hieno selfienkin, että käykää katsoa, se on Instagramissa. Tai mä pyysin sitä yhtä ottamaan. Se oli ihan fiiliksissä. Mut joo, terveisiä Sotkamon sykkeestä. Nähdään tyypit. Viikonlopun aikana tehdään toivon mukaan paljon videoita. Mä ostin tosta tommosen pilkkiongen, mikä liian ikinä. Tehdään sillä toivottavasti jotain siistiä, jos me saadaan se aikaiseksi tossa viikonlopun aikana. Ja kaikkea muutakin tulee. Kaikkea muutakin, nyt kun meitä on kaikki täällä kasassa, niin pystyy tekemään kaikkea siistiä. Mut niitä videoita alkaa sitten tippua ensi viikosta eteenpäin. Me pidetään hauskaa täällä. Pitäkää tekin siellä, missä ikinä oottekaan. Ja muistakaa, kiinnittäkää huomiota siihen liikenteeseen, kun ajatte. Tämä oli nyt tämmönen lesson learned. Ei enää ikinä sakkoja, toivon mukaan. Moi!